Tiedätkö mitä mä tuun käräjäoikeudessa esittää? Mä saan työntää mun vitun kovan kyrvän oikeusistunnossa tän jätkän paskasen analireikään. Valtion luvalla, kun videokamerat kuvaa oikeusistunnossa. Ja hänen vaimo Emilia tulee katsomaan, kun mä työnnän mun kyrvänsä analireikään. Mutta sä laitat vaatimuksen, mitä laitat. Siitä tulee jossain vaiheessa, kato sit se käsittelypäivä, niin sen näkee sitten, kun se saadaan siihen. Mä oon nyt täällä vitun Espoon oikeustalolla. Maarintie 4. Roy Mearsin ja minun välisen oikeudenkäynnin haastepaperit on nyt täällä, jotka mä menen nyt hakemaan. Selviää siis oikeudenkäynnin päivämäärä, milloin se oikeudenkäynti on mun ja Roy Mearsin välillä. Siitä, kun Roy uhkasi mailalla hakata mun polven paskaksi. Nyt joku kerta ulos, mä hakkaan polvet paskaksi mailalla, vittu, ymmärrät sen? Mitä? Niin. Iso mies oot, iso mies, tosi iso mies. Eli nimike on laiton uhkaus. Eli mä olen tässä nyt kuluneen vuoden ajan yrittänyt Royta saada tappeluun. Hän on kieltäytynyt useaan otteeseen siitä. Roy on saanut itse päättää ne säännöt, millä se tappelu toteutetaan, mikä laji, millä säännöillä ja missä. Mun ainut ehto oli se, video kuvataan. Siinä on yleisö paikalla, jotta voidaan todentaa, että se on tapahtunut. Että mä oon saanut pahoinpidellä Royn semmoiseen kuntoon, että mikään lääketiede ei häntä enää sen jälkeen olisi voinut pelastaa. No, Roy ilmoitti, että hän ei suostu minkäänlaiseen otteluun, että hän suostuu keskustelemaan vain ainoastaan viranomaisten kanssa. Syyttäjä eikä käräjäoikeus molemmille ilmoitin tästä tappelusta. He välittivät viestin Roylle ja Roy kieltäytyi. Nyt kun tämä oikeudenkäynti on, niin mä tulen esittämään siellä vaatimuksena, että siinä oikeusistunnossa julkisesti videokameroiden käydessä yleisön edessä mä saan siellä oikeusistunnossa tunkea mun vitun ison ja kovan kyrvän Roy Mearsin tiukkaan paskaseen analireikään. Siinä kaikkien nähdä. Nyt kun mun pitää esittää nämä omat vaatimukset käräjäoikeudelle tähän oikeusistuntoon, niin se on mun vaatimus. Mä otan Viagran, Cialiksen, Invicorpin. Mä otan kaikki lääkkeet, mä saan mun kyrvän niin kovaksi kuin ikinä mahdollista. Ja kaikkien nähden siinä oikeussalissa valtion luvalla työnnän mun ison, vitun kovan kyrvän Roy Mearsin tiukkaa ja paskasen analireikää. Samalla kun videokamerat kuvaa sen. Ja joo, nyt se haastemies varmaan odottaa. Sehän täällä on Maarintie 4. Kai se löydy. Sisäänkäynti. Katsotaan alkaako vittuileita. Kännykkä pois. Kännykkä pois. Ei saa kuvata. Tuhma poika. Kiinnostaa vittuukaan. Ei oo kyllä ihan pumppi nyt kun aamu. Maarintie 4. No terve. Annekello vielä. Ei oo taskuissa mitään. Ei oo. Remänä. Voit siihen valmiiksi pistää päivämäärä 20. päivä ja niin Mari siihen. Yes. Jaha, saako mennä? Terve. Mikä oli nimi? Juhana Teekelpäri. Juhana Teekelpäri. Just. Sitten ollaan oikeassa henkilössä. Kyllä. Eli se oli tämmönen tapaus. Kuka siellä on vastaajana? Tämmönen tässä kun näkyy tämä Roy Mears. Kyllä, kusipäinen jatkolta pitäisi vetää turpaa. No niin. Tiedätkö mitä mä tuun käräjäoikeudessa esittää? No. Mä saan työntää mun vitun kovan kyrvän oikeusistunnossa tän jätkän paskasen analireikään. No niin. Valtion luvalla, Okei. kun videokamerat kuvaa oikeusistunnossa. Selvä. Ja hänen vaimo Emilia tulee katsomaan, kun mä työnnän mun kyrvänsä analireikään. No niin, silleen. Tässä vaiheessa ei ole vielä oikeuskäsittelyä sillä jutulla. Sulla on 14 päivää aikaa. No sehän oli just se juttu, jonka mä halusin tietää, milloin se istunto on. Kato, kun ei ole vielä. Siinä nyt pyydetään niitä sun vaatimuksia siinä asiassa. No,
Mä laitan vielä tämän päivän aikana, että saan työntää kyrpäni tän jätkän tiukkaan paskaseen analireikään. Kaikkien nähden. Se on mun ainut vaatimus. Sit sä laitat semmosen. Vitun iso kova kyrpä menee sen jätkän tiukkaan analireikään oikeusistunnassa. Kyllä. Ei vaan, tää on mun vaatimus. Mutta sä laitat vaatimuksen, mitä laitat. Siitä tulee jossain vaiheessa, kato sit se käsittelypäivä, niin sen näkee sitten, kun se saadaan siihen pisteeseen. Selvä. Mutta ei kummempaa. Reagoi siihen 14 päivää siinä se aika. Niin. Kiitos. Perkele, en saanut tietää sitä päivämäärää. Vittuuko kyylät? Vittuuko kyylät? No, vaatimukset lähtee vielä tämän päivän aikana. Saadaan oikeus istuntopäivä tietoon sen jälkeen.